Vaikeita aikoja, välillä poikettiin sivuraiteilla. Matkalainen joutui kulkemaan tuulta vastaan pallojalassaan. Niin monta päivää hukassa, niin monta yötä putkassa. Matkalainen joutui kulkemaan kaikki vanhat tarinat seuranaan. Nyt taakka tuntuu raskaalta. Joo, moro, mun Mäntylä Jussi. Mä harrastan ismeettausta talvisi, koska muutama kaveri rupesi sitä harrastamaan ja oli sitten netistäkin siitä lukenut ja ajattelin, että pitää lähteä koittaa, koska hauki on aika mukava semmonen urheilukalastuksellinen kala talvella verrattuna sinttien pilkkimiseen. Ja paikkoja löytyy hyvin paljon ismeettaukseen, merenlahdet, monet paikat, mistä haukia normaalistikin tulee, järvet. Ja tää on aika halpaa aloittaa. Tähän tarvitaan vapoja, koukkuja, siimaa, ihan tuollaista perustarviketta. Ja sitten voi erilaisia telineitä rakentaa, jos tosiaan haluaa vähän sitten tsempata siinä hommassa. Ja tällä voi saada aika isoja haukia. No. Että tällä ennätyskalan hankkiminen ei ole mitään kovin vaikeaa, koska tällä pääsee hyvin paikkoihin ja iso hauki kuitenkin pystyy katselemaan pitemmän aikaa sitä syöttiä, joka ui siellä tosiaan sen nenän edessä ja ehkä sitten napata. Toisin kuin kesällä tosiaan, jolloin hauet liikkuu ja niin edespäin, niin ehkä nyt se tässä ismeetessä se hauki tosiaan sitten passiivisenakin nappaa helpommin, kun kala on täysin paikallaan. Syöttinä tässä käytetään eläviä särkiä, ahvenia, kiiskiä, kaikkia oikeastaan särkiä yleensä. Sitten tosiaan moni käyttää kuolleita, jos ei noita särkiä ole saatavilla. Tässä esimerkiksi särkiä yleensä tavataan hankkia sateenvarjokatiskoilla jään alta. Ja ollaan tietysti laitettu mäskiä sinne, että sinne helpommin sitten kala ui. Yleensä tämä tollainen päivä, joka alkaa, niin se alkaa särkien pilkkimisellä, mutta jos sulla on katiska, niin sun ei tarvi aloittaa sitä millään särkien pilkkimisellä, vaan sä pääset heti haukijahtiin. Nyt taakka tuntuu raskaalta, niin monta mutkaa matkalla, tien päällä taas. Reissu oli aika piinaava, matkalainen joutui kulkemaan kaikki vanhat tarinat seuranaan. Taas vaunu liikkuu raiteellaan ja huomi nousee uudestaan. Tien päällä taas, tien päällä taas. Päivästä päivään kuljetaan. Tien päällä taas, tien päällä taas. Kaupunki kutsuu kulkijaan. Asia ismeettikalastuksen leviämisessä on se, että usein kalastajat, jotka kalastaa ismeettellä, on myös valveutuneempia ja niitä kiinnostaa kalojen hyvinvointi. Hauki on tärkeä kala meressä ja järvessä
järvessä ja se kuuluu sinne. Ellei sitä ota ruuaksi, niin se kannattaa vapauttaa. Ja tietenkin vapauttaminen talvella on hieman enemmän huolellisuutta vaativaa kuin kesällä, koska on kylmä. Esimerkiksi jos 10 asteenkin pakkasella meet kalaa ja saat iso hauen, niin sen silmät jäätyy aika helposti. Ja sen takia käytetään erilaisia vapautusmattoja ja muita ja muutenkin tietenkin vikkelyyttä siinä vapauttamisessa. Ja aina kun saat hauen, jota et ota, päästä se takaisin, koska sitten se kasvaa ja sitten se voi tulla sun koukkuun tai jonkun muun koukkuun isompana. Ja kyllähän esimerkiksi paikallisesti, jos tällä heiltä järveltäkin ruvetaan ottaa isoja haukia pois, niin siinä kestää tosi kauan, että ne tulee takaisin, jonka takia meillä säilyy paljon mukavammat kalapaikat, kun me vapautetaan saalis, jota me ei tarvita. Että ei muuta kuin kaikki vaan kokeilemaan ismeettekalastusta. Ja netistä löytyy paljon tietoa siihen liittyen. Kiitoksia. Taas vaunu liikkuu raiteellaan. Ja puomi nousee uudestaan. Tien päällä taas. Tien päällä taas. Päivästä päivään kuljetaan. Tien päällä taas. Mihin pitäisikin? On, joo, ei siis...